Готово. Так, Александр 10, 8. Ja sellainen patti tie. Niin, ja rivalitsemiset esikoha saavuttaa Saunistoon! Niin, maahu pää kyllä. Kylmättämä sisään. Se oli keksin se lönnejä. Asia. No, ja, läheb ilusti läheb. Ei tea.
Чуть-чуть на Ну целилась бы чуть-чуть в сторонку. Прилюся. От силы лукаешься вот такая уже. Inte syyt, se kun myötä laitat. Sari. Suunta on oikein. Ja, apura vielä.